Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa jälleen kerran uuden indie-pelipelikokeilla tänä vuodessa Jonathan's Whale. Tää logokin oli sille tosi outo, joka mä olin vaan silleen, että what the fuck? Ja tää kuulemma kertoo tarinan Jonathanin valaasta. God knows mitä se tarkoittaa, joten let's go! Mä oon kalassa. Tai siis mun näköjään mieli on kalassa, koska mulla ei näköjään kroppaa tai mitään. Alright. Okei. Mitä mä tein? Tuolla. Okei, mun pitää nähtävästi napaa. Mä scroll wheelan tän, niin mä saan tota. Okei, mun nähtävästi pitää kerätä nää. Got it. Sorry. Mä näköjään päätin niinku sillä tavalla tehdä. Okei. Mä nähtävästi kerään roskia, mut miksi mä kerään näitä saakeli... Miksi mä kerään näitä mun ongelmia? Mä oisin äyhtävä hyvin sout... What the fuck? Mikä saakeli murina ajatus se oli? Mutta mä voisin äyhtävä hyvin soutaa tohon viereen eikä käyttää mun kallista. Onget varsinkin hyvät ongethan... On ihan älyttömän kalliita. Wow. Onks se valas tässä saakeli pikku lammessa? Ja se on! Miten se on voinut elää täällä? Okei. Okay. Toi kai viimeinen roska. Got it. Sori valas herra, jos mä häirihin sun liattua vettäsi. Tää on kiltti, että sä söit mut. Nyt mä oon se suolistossa. Hää, great. Joo. Hei, voiks mä ottaa mun ongen takaa? Se on kumminkin edelleenkin, se on kallis onki. Alright. Okei. Suoraan siihen. Joo, suoraan valas sisuksi. Mitä? En mä tiedä. Onks täällä vielä Moby Dick? Moby Suck tai jotain. Onks toi aivot? Miks täällä on vittu ovi? Mä mun ensimmäinen ajatus oli silleen, onks toi aivot? Mä ees tehnyt kahta, että tossa sakli ovi. Suora mun oka edessä. Sure! Jonathan finds me at sea. Siis... Puhuks tää valas mulle niinkun... teatterin kautta? Joo. Ilmiselvästikin, a cage around the city. What? Kuvastaako tää sitä... että tää valas on ollut jumissa? Just niinku sen... Tää niinku, kaikki nää mitkä on aidattu, niin nää kertoo sille, että nää niinku, se on ollut jumissa näitten niinku, vähän niinku kalterit sillä siinä yhdessä lammessa. Yrittääks tää peli olla vähän syvempi kuin mitä mä oletan se olevan? Jonathan brings me home. Anteeks, valas ei oo noin pieni. Ei edes syntyessään. Siis valas on saakeli, se on syntyessä varmaan tyyli mun käppän kokoinen tai jotain, niinku ihan varmasti, mutta okei. Okay. Mä löysin tän valaan. Mä toin sen kotiin akvaariossa. Logiikka on täysin ikkunasta jo lähtenyt. A pond but not an ocean. Jep, tää ilmeisesti tarkoittaa just sitä, että tää valas niinku just oli jumissa tässä. Niinku siinä mistä mä nyt kalastin sen. Niin se nyt yrittää näyttävästi kertoa sen sisuskaluillaan. Miten kauhea sen elämä on ollut. Voisinpä mäkin vaan niinku... Joku voisi niinku mennä mun kurkusta alas, mä voisin kertoa mun sisuskalujen kautta, että miten, minkälainen olotila mulla on. Se olis tapaa tehdä se. Puhuminen on yliarvostettua. Jonathan releases me into a pond. Me ei olla se Jonathan, vaan se joku aikaisempi, joka löyti ton valan, on Jonathan, joka laittoi sen tohon lampeen. Ja siksi se nyt söi meidät. Sure, mut edelleenkin, what the fuck, kuka nää järjestää tänne? A drain on paradise. Niinku, kuka nää pistää tänne, you know?
Koska joku ne on pakko ollut tehdä tänne. Ei tää saakin valas ihan sattumalta näitä oot tehnyt. I become unhappy and Jonathan regrets. No yllätys, sä oot valas saakin lammessa. Totta kai sä niinku, ja totta kai Jonathanin pitäis olla idiootti. Tai Jonathan on idiootti, mut sen pitäis todellakin tuntea itsensä pahalle. Metro clock. Tässä ei oo mitään tekstiä. Alright. Jonathan and I become old, but still we remain trapped. Wait. Onks mä nyt se Jonathan Wayne? Koska taas toi kuva. Sakli nenä kotitte, sakli allergit. Allergit, why don't you leave me alone? Niin. Niin myöhän niinku periaatsa, myö ollaan tossa niinku tuo. Kun me oltiin ainakin silleen niinku peli alussa tolla tavalla, niin ollaanko me nyt Jonathan vai eikö me olla Jonathan? Mulla on isoja kysymyksiä. By the way, tää tekstuuri tässä. Mä taisin nähdä tää yks päivä, kun mä googlettelin tekstuuria. Ja mä random tidbitti. Alright, oh. Wow! Okei, okay, ja onks mun tarkoitus saada tää valas vapaaks? Ainakin siltä se tuntuu. Mä trippaan aivan älyttömästi. Well, hello, locomotion control. Wait, onks mä nyt oikeesti sen aivoissa? Time is passing fast. The journey is long and Jonathan has little time left. Oh! Mä ollaan valas. Oh god. Okei, okay, minne mä meen? Mitä mä teen? Okei. Okay. What? What the fuck? Anteeks! Time dilation, what? 0 years. Hey, yeah! 1 vuosi. 2 vuosi. 3 vuosi. 4 vuosi, oh no. 5 vuotta, 6 vuotta. 7 vuotta, 8 vuotta. Jesus, koirakin rupee haukkuu. Se ei ehkä rauhoittu. 11 vuotta. Oh god, mä en tiedä miten mä ohjaan, mä oon valassa, eli avaruussa. Mä en tiedä miten mä ohjaan tää valasta. Oh god. Oh, come on, osu niihin. Oh, vitsi, sä oot vaikea ohjata. Oh god. Oh, okay. 20 vuotta, 21 vuotta. Mitä tää meinaa? Meiks mä niinku valovuosia tai jotain tässä niinku? Terve, sakli haukkuja. Okei. Ja se peli vaan kaatu. Täydellistä. Alright, okei. Okay, se oli siinä. Se oli Jonathanin valas. Ja me mennään seuraavan peliin. Ja tässä on peli vaan siksi, miksi mä halusin kokeilla tätä, on sen takia, että tässä on kanoja. Mä oon tosi helppo ihminen tyydyttää. Tää on Blow the Hen Down. Ja siis tää vaan vaikutti niin älyttömän. Ja tää on tosiaan tehty 72 tunnissa Ludum Dare 42 Running Out of Space. Niinku oli tää niinku tää teema siinä niinku Ludum Dareissa, joten niinku mua aina kiinnostaa ne Ludum Dare pelit senkin takia, näistä yleensä tulee just semmosia kivoja pieniä niinku bite-sized pelejä, joten mennään suoraan start to this. Her is them hen. They do them nothing but multiply. Of course. It was a bad idea to load them on board. Hurry, Jimlad. You get rid of them before they make us running out of space and make us feel vicious. Aye, aye, Captain. All right, mitä mä teen? Oh, mä otan susta kiinni ja sitten menpä sinne pois. Yeah, go away. Nope. Sinä ja sinun sakli. Munit kyllä sakli. Ei, sä osuit siihen. No. Sinä sakli. No. Oh, Jesus Christ. Hei, miten sä yksi lentää takaisinpäin? Mitä? Mä yritän parhaani, mutta noi lentää takaisinpäin. No, fuck you! Mitä? Ei toi on reilua, tuu mene pois! Go away!
Okei, mitä mä rupean heittämään niitä toiseen puolelle. Katsotaan mitä siitä tykkää tää. Häh? Niin? Jäh! Okei, come on. Jesus! Okei, voinko mä... Hyvä! Go! Hyvä! Menkää sieltä tulle. Yes, hyvä! Juurikin näin. Täydellistä! Mä vittin ammun tetsaklin kanunnalla poikki. Jep, here we go! Kaikki mahtuu mukaan kyllä. Sinä menet sinne, sä menet tänne. Okei, no niin, here we go! Jesus, mä en tiedä yhtään mitään, niinku tekstimies mitään oikein. Vai onks tää, ei tää on ihan mahdotonta. Oh god, mä yritän paranikapu. Oh god, mä laitoin vaikeusta ton. Mun ei pitänyt sitä, mun pitää, me voitais hei käyttää näitä. Vai tovei niinku aseena. Musta tuntuu, että nää olis paljon tappavempia. Kun noi tota, noi kanunan kuulet, you know. Nää on sentä eläviä otuksia. Ainakin viholliset ainakin, ois ainakin scarred for life tai jotain. Okei, vittu, mun on pakko ruveta heittämään näitä muutenkin pois. Ei tästä muuten tuu mitään. Hurry up, lad. Let's Sakli ihan riappaa, mä yritän parhaani koko ajan niinku Jesus, Sakli noit verkot, miksi näitä verkkojakin pitää olla siellä, mene säkin pois. Go away! Tää on varmasti tosi hyvää katsottavaa, Jesus Christ. Mä yritän vaan parhaani tehdä, you know. Ei te ootte täälläkin puolella. Ei te ootte ihan kaikkialla, no fuck you. Fuck you te Sakli vit ja kanat, go away. Sinä Sakli yksittäinen vammara siinä. Mene sinä sinne, hyvä, yes, tänne näin ikkästi. Se lennätte kuuhun. Ainakin nämä toivon. Ja tehkää sinne vitja oma koloni, Sakli, olkaa sitten avaruuskanoja, all I care. Mitä sä teet siinä? Sun piti lentää jo poikkeen. Mene sinne. Jää. Oh god. Okei, nuo kanat saa olla tuolla ihan rauhassa. Mua ei vitja kiinnosta, ne saa olla ihan rauhassa. Mä yritän vaan keskittyä tähän yhteen kasaan, mikä tässä on niinku. Oh god, ne rupee tulemaan tänne päin toi kasa tuolta konkan puolelta. Ja konkilla mä tarkoitan siis tota etuosaa tästä, oh god. Okei. Okay. Mutta toi ihan epäreilu, että ne pystyy lentämään takaisin. Kattokaa nyt! Toi ihan epäreilua! Come on! Ei tää oo mitään reilua! Ette te voi lentää takaisin, te ootte sakli kanoja! Ette te lennä! Te estätte niinku fysiikan lakeja, ei tää oo reilua! Okei. Sitten mä toivoisin, että toi sakli mun kapteeni ei niinku tosissaan niinku huutas kokea mun niskaan, että hurry up, koska näet sä miten nopea mä oon melkein niinku Sonic sakli. Huumeissa saakeli. Wii! Sano Sonic, kun huumeita näki. No niin, mä heitän sut yhden nyt siksi aikaa. Oh god! No! Help me! Oh god, täälläkin on näitä. Oh no. Okei. Okay. Better luck next time. Onks tää mahdollista voittaa? Anteeksi, onks tää mahdollista voittaa? Koska mä olin oikeesti nopea. Ja tää on ihan kusetusta, jos sä niinku sanot, että tää peli voi voittaa joku. Ja mä en ois voinut, okei, mä alussa vähän mokasin, koska mä niinku en tajunnut, että mun pitää laittaa ne niihin kanunoihin. Mut sillikin, ei kukaan tätä voi, ei, mä en suostu uskomaan, että kukaan tätä pystyy voittamaan, ei, mä en luota tähän, joten tää oli Blow the Hand Down. Pelilikki löytyy jälleen kerran tuolta alapuolelta, niinku se ensimmäinenkin peli. Jos täältä itse kokeilla ja voittaa. Tän jollakin ihmettävällä, mutta okei, seuraava peli! Ja tämä on sitten nähtävästi viimeinen peli tässä meidän, tässä niinku monen pelin videossa. Tää on tosissaan Stuck. Tää on tehty muistaakseni täsmälleen samaan Ludumdaren kuin toi Blow the Hand Down. Joten mä nähtävästi oon aina tyyppi, joka tykkää kuulla musiikkia junassa. Mä oon yleensä se tyyppi todellakin, mähän en voi siis mennä edes työmatkaa. Niinku ilman, että mulla on musiikkia korvissa tai jotain niinku. Koska mä en tiedä, mun aivot ei vaan, mä en jaksa halua kuunnella ympäristöäni niinku millään tällä matkalla. Se on tylsä ensinnäkin minusta. Paitsi tottakai jos mä kävelen luonnossa, silloin se on kivaa. Mut niinku junaa, bussi, tämmöset matkat. Mä tulisin hulluksi, jos mulla ei musiikkia mun korvissa. Mä oikeesti niinku mun aivot vaan pimahtas silleen ding, Sami on valmis lähtevän, heippa! Sitten mä vaan lähtisin. Mutta tää on tosissaan Stuck. Ja tän Prestart. Prestart mitä? Onks se... Oh, se oli enteri. Okei. Okay. Mitäs tämän? Raise the door before the next stop. Alright, mä yritän parhaani. Miten mä liikutan? Varmaan arrow keysillä. Alright, okei, okay, come on. Menkäs pois tieltä. Thank you, oh god. Tää ois mun viimeisen. Tää ois mun pahin nightmare. Oh, Jesus Christ. Hei! Te saakeli niinku... You know, te ootte kunnon kuin Tetris-paloja. No niin, come on. Come on. Mä liikun susta ohi. Come on. Sinä siitä. Siellä on paljon tilaa siellä edessä. Come on. Siellä on paljon tilaa. Come on. Okei. Okay. Mä yritän täältä puolta. Come on. Noniin. Mä se siitä. Oh, come on. Mitä? Oh, Jesus. Miten tois mun pahin paineen? Oh, God.
Mun pitää päästä tonne ovelle! Mun pitää päästä tonne ovelle! Mä menen! Jes, mä työnnän sut sinne väliin! Yes! Come on! Yes! Come on! Come on! Come on! Pois tieltä te! Tätä pois tieltä! Yes! Mä tein sen! Oh god, se jatkuu! Oh no! Oh no, mitä pahaa te nyt taatte keksittyä? Ah, niin, kava, mä tiedän miten käsitellä teitä. Vaikka mä painan mun nappeja kovempaa, eikö se auttais mua? Oh, come on. Come on, Samuri, ihmiset, miksi te ette voi olla niinku fiksuja väistä sille, jos joku oikeesti kävelee tälleen? Totta hemmetissä te väistätte! Te ootte silleen, että joo, että joo, mene vaan tässä ohi, mä en oo vielä jäämässä tässä pysäkillä. Niin sit totta kai saakeli ihmiset väistää! Se on reilua, mitä muita ihmisiä kohtaa, että pysytte tämmösenä kukkapäin. Come on, pois sieltä. Oh god, älkeen työntäkö minua. Mä oon ovella, mä oon niin hyvä, mä pääsin kaikkien näitten. Mä työnnän sut ulos, joka kahtoo mun suoraan silmiin siinä ovella. Mä työnnän sutkin ulos, mennään yhdessä. Yeah, got it. Noniin, let's go. Uusi, vielä kolmas. No niin. Sama taktiikka toimii. Yrität tehdä vaan tällaisen. Sä yrität vaan pomputella näitä kun saakin pikkupalloja. Sä yrität olla vähän niinku patsikoma siinä. Sä yrität vaan saada... Kama. Pitää vaan flopata noita aina ensikaisin. Noin! Yeah! Floppasin! Yeah! Sami tietää, että mehaniks. Sami... Elää työnnä mua takasin. No! No! Tyyppi! Yes! Yes! Alright. Ja Sami on paras, että julkisissa saakeliin paikoissa menevä, vittu, kato, no niin, sä siinä, me poistetaan, yes! Got it! Alright, neljäs, okei. Yeah, mä tiedän jo mehanikiks on niinku täysin hallussa Samilla. Tää on vähän vielä, vähän siirry sinne, hyvä, käytä sitä peppulihaksiasi, siirry vähän sen, käytä niitä jalkoja, dude! Dude, come on, no niin, hei, te ette voi tehdä mulle näin, te ette voi, mitä sä yrität glitsailla mun eteen, mä katon sua sakli loppupäivän sille, niin, sä yrität parhaas olla sakli kusipää mulle, ja olla päästämättä mua, mun sakli niinku junasta ulos, joten sakli nää kaikki, jätkä toi sakli idiootte, alright, vitonen, let's go. Oh, toi alko huonosti, mä en saanut sitä mun flowia. Fuck you, dude! Oh, Jesus Christ, tää jätkä nyt, joka kahtoo mun suoraan silmiin, on vähän ilkeä. Oh no! Miks te glitsailette noin? Pääsä mut pois! Get me away! No! Pääsä mut pois! Get me away! Come on, mene ulos! Yes! Oh, tässä on vielä. Mä luulin, että vitonen olisi ollut viimeinen. Come on. Nopeus on valttia. Sun vaan pitää pompata edelleen pingispallot. Come on. Okei. Okay. Sä menet sinne. Floppa teijaa. Jep, sä menet sinne. Te hyvin menette. Oh god, no. Mene sinne. Dude. Poistu. Yes. Ja mulla tulee oikeesti kuuma tässä. Ei! Miten paljon tässä saa juttuja? Come on! Miks se... Flopatkaa! Come on! Pingispallo! Poing! Ja sillä sitä rataa! Ajatelkää vaikka... Jesus, miten nopeesti! What the fuck? En pysty mitenkään pääsemään tonne... Come on! No! No! Pytyönäni! No! What? Oh, mä pääsen uudestaan yrittää. Alright. Okei, come on. Yes, come on. Jesus Christ, tää metro menee nopeesti. Come on. Voi jumalauta, sä yks glitsaa siinä mun nokaessa. Tää on mahdotonta. Työnnä sen. Mun mehaniksi piti toimia. Come on. Et voi tehdä noin. No, sä et voi vaan tolla tavalla niinku sulkea ovia mun nokaa eestä. Taas tottakai japanilainen metrossa ja yleisen metrossa se on se juttu, että siellä on niinku tämmönen aikataulu. Voi Jeesuksen kevään, kattokaa ne noin floppailee tuolla sakli nokaa eessä. Ei mulle mitään chance, mulle mitään chance, mulle mitään chance.
Mä en halua olla tää tyyppi enää. Mä haluan vaan kuolla. Mä haluan vaan niinku oikeesti niinku vaan niinku kurista itteni näillä mun kuulokkeleja, jotka mulla on päässä. Senkin takia, että mä oon niinku erilainen näistä kaikista muista. Mä halusin vaan päästä kotiin. Mä menen vitti tänne suuntaan. Mä menen kauas tosta ovesta. Mä jää asu tänne. Tää on kiva. Tää on ainakin lämmin, kun mulla on ainakin ruumiita, joten päällä, niin jotka mä voin latoa mun päälle, niin että mä voin niinku lämmittää itseäni öisin. Koska varmasti täällä tulee olemaan kylmä, jos tää menee jollekin varikolle. Nää ihmiset on vieläkin täällä. Joten, mulla ainakaan ei tuu sitä ongelmaa. Ja ihmisläheisyys ei oo kanssa ongelma. Mä saan aina vaan halia ihan ketä tahansa näissä, koska nää kaikki on täällä. Se oli Samin tarina vitti julkisissa. Mutta joo, mä tosissaan en... Tää on ihan mahdoton. Mä en vaan pääse tonne nyt nähtävästi. Mä olettaisin tässä jotain 10 leveliä varmaan. Mulla ei vaan riitä kärsivällisyys, plus mä oon ihan hiessä nyt. mä puskinut ton kaverin kanssa noita. Mutta joo, tää oli tosissaan tää viimeinen peli tässä videossa. Tää oli tosissaan 3 hiukan hassun hauskaa indie-peliä. Ja niille, jotka muuten sanoi, että on kopia Markiplierilta, ihan kuin kukaan muukaan ei olisi näitä tehnyt. Ihan kuin se, niin kuin hän olisi kopiosuojannut tänne, että sä pelaat monta niin kuin peliä samassa videossa. Ottakaa teidän pää pois pepuusta, niin kuin ihan oikeesti. Niin kuin miettikää teidän elämän niin kuin elämän tarkoitus uudesta, jos te tuutte YouTuben kommentteihin vaan sanomaan, näet kopio siitä ja siitä. Ehkä kannattaisi hankkia siinä vaiheessa parempaa tekemistä. Okei, mutta anyway, kiitos kelle kerrankoilta mun kanavan, toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, parakaa tykkäräpti tuota A-puolta, arvostan todella sen teette, ja muistakaa pysyä oikein kauden, nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi moi!